Mä tuun jakaa teille semmosia asioita, mitä mä oon oppinut urheiluuran kautta. Ja mä uskon, että niistä on kaikille teille jotain hyötyä. Mitä mä voisin koskaan saavuttaa, se on mun isoimman unelman voittaa se olympiakultamitali. Tervetuloa Mika Poutala! Lähdetään tavoittelemaan niitä meidän unelmia, ja meidän pitää oikeasti sitoutua siihen. Se ei aina tunnu hyvältä. Me ollaan viikon päästä lähdössä 3 kuukaudessa Kanadaan, ja meillä ei ole mitään, missä me asutaan siellä. Ja mä mietin vaan, että miksi me laitettu aikaisemmin kaikki peliin? Että tämähän toimii! Ja seuraavat 35 sekuntia määrittelee sen, että jos koskaan saavuttaa mun ison tunnelman urheilussa.